Tervetuloa tänne Vermon takalämpiöön, jossa olemme Jere Törmäsen ja Riku Niittysen kanssa. Ja nyt laitetaan pojat Finlandian viikonlopun kaikki lähdöt pakettiin. Luvassa on tulojärjestykset sekä lauantaille että sunnuntaille etukäteen. Jeren ja Rikun toimesta. Homma hoidossa. Kyllä. Ilmeisesti psyykkejä on harrastettu ihan tuonne aamujen pikkutunneille asti. No kahteen meni tuossa yöllä, että oli tiukka paketti eilen, mutta joo, ja Riku on soitellut ympäri Eurooppaa. Tällä viikolla ei ole nukuttu ja tällä viikolla ei ole tehty mitään muuta kuin ravia, täyttä ravia. Mahtavat ravit sekä lauantaina että sunnuntaina. Jere, mitä odotat kaikista eniten Finlandia-ajon ulkopuolelta? Tietysti kun oma hevonen juoksee, sehän on kohokohta, Global Beware juoksee sunnuntaina. Sitä mä odotan. Riku? Kyllä mulle aina Suomen hevoset merkitsee tosi paljon ja Evartti ja Parvalaadit ei aina mitään saumoja ulkomaan ihmeille. Ja sitten onhan se hirmu kiinnostavaa, että mitä hevosia täältä pääsee elitloppet viikonloppuille. Ne on vähän niin kuin ne olympialaiset tässä kuitenkin, vaikka tämäkin on. Tämä on maailmanmestaruus, niin elitloppet on olympialaiset. Kyllä, eli sunnuntaina karsitaan sitten elitloppet viikon lopulle näistä 7-5 divisioonan lähdöistä. Itse odotan Jan Blomsteria, ruotsalaistammaa, joka kohtaa Suven Sametit. Lumi Oosetta kumppanit, kiva nähdä, miten siinä kisassa käy. Vähän turhaan hyvä mesta tuli vaan ruotsalaiselle. Niin, mutta niin tuli, mutta sitä makeampi se on pestä sitten. No, totta. Mennään lauantain lähtöihin. Aloitetaan niistä tässä ensimmäisessä studiossamme. Ja käydään kaikki lähdöt läpi, totta kai pääfokus 7-5, mutta ravit avaa tällainen enintään 3000 euroa tienanneiden lämmiveristen ryhmä, jossa on kyllä hyviä hevosia. Esimerkiksi vitonen Hayley Hoss aloittanut uransa kahdella näyttävällä voitolla. Nyt ollaan auton takana ensimmäistä kertaa. Kyllä, se on tietysti pieni kysymysmerkki, mutta että voitoissa jää kyllä paljon varaa, että voi kuvitella, että tuo 17-6 tulos, niin siitä ropisee aika paljon lauantaina kyllä, että lähellä voittoa. Rikun nosto. No kyllä se on se kysymys tässä, että jatkaako voittamista tämä Hayley Hoss, että se täällä Vermus pääsee harjoittelemaan auton takana. Ja ainoa vähän, että pikkusen se ravi ei ole, siinä on sellaista pientä, niin sanotaan, kulmikkuutta hetkikkäin. Ja onhan tässä hyvät hevoset, esimerkiksi Perttusella Sahara Colon Me, niin saa ihan anteeksi viime startin ja 11 Ivy Hoss on aika kiinnostava, mutta kyllä Hayley Hoss taitaa nyt vaan mennä putkessa. Joo, pikkutarppi, jos Jukka Torvinen saisi Nemea Icemanin numero 9 kuljettamaan koko matkan ravilla, niin ei ole kaukana, mutta on todella epävarma hevonen siihen kiihdytykseen. Matka jatkuu toiseen lähtöön. Kylmäveristä ryhmää jo enintään 15 000 euroa tienanneet. Hyviä hevosia täälläkin. Jere, oletko uskonmiehiä, pastori? Olen tässä tapauksessa. Joo, ilman muuta muutenkin, mutta kirkon mies, mutta pastori oli erinomainen teos. Ja se on kyllä se, mistä mun mielestä pitää tässä lähdössä lähteä liikkeelle, mutta hyviä vastustajia on ykkönen Gimma 11, Antin Kroisos 12, Vapra, eikä se vielä siihenkään jää, että hyvä lähtö tämäkin. Rikulta tähän. No siis pastori nimenä tosiaan kutittelee mun sieluani, koska tämä pastori Eso Kujala on niin hyvä tuttu ja mahtava tyyppi, mutta ja hevonenkin on tosi hyvä, mutta Antin Kroisos on kyllä kauhean mielenkiintoinen hevonen, että sitten kun se oikein se poletti kolahtaa sinne rasiaan, niin sille ei kyllä pärjää kukaan näissä sarjoissa, mutta se ei ole näyttänyt olevan ihan helppoa kuitenkaan. Ei todellakaan, ei ole yksinkertainen ajettava, mutta tuosta samaa mieltä, että kun se poletti sinne laatikkoon tippuu, niin sitten maisema vaihtuu. Kyllä. Joo. Kolmas lähtö. Viikonloppuna kerätään aika monessakin lähdössä pisteitä kuninkuusravi karuselliin. Tämä on yksi näitä kunkkaripistelähtöjä. Mailin ryhmä on jo kylmäverisellä niin 150 000 euroa tienaa. Tämä lähdetään Rikusta tällä kertaa liikkeelle. Aatsi on tuulen nopea, sillä on nyt hyvä lähtöpaikka ja vastuskin on sopivan näköinen. Kyllä tässä moni asia puhuu sen puolesta, että jotenkin Tangen Töf 9 ei kerää pisteitä mihinkään, mutta, tai ainakaan kuninkuusraveihin, mutta se on hyvä hevonen ja ei kannata unohtaa sitä peleissä, että Aatsi voi johtaa koko matkan, mutta se voi myöskin tai keksiä jotain, se on sellainen persoonallinen tapaus, niin jos sitten varmaan aika pitkään loppusuoraan tullaan takaa, niin se saattaa olla 9 Tangen Töf minulla ja toinenkin kylmäverinen 6 muut Chalvekin on ihan mielenkiintoinen tähänkin lähtöön. Joo, Aatsikaan ei ruunana kunkkareihin pääse, mutta pääseekö Jere voittaja kehään? Kyllä se pääsee, joo, että viimeksi ja edelliskerralla ja sitäkin edellisellä kerralla kaikissa näissä tauon jälkeisissä starteissa on ollut näitä isoja poikia vastassa, mutta nyt Aatsi on sopivan näköisessä rahasarjassa, mailin matka suosii, kengät jälleen pois, loistava lähtöpaikka, johtaa alusta loppuun. Neljäs lähtö, lämmiveristen ryhmä jo 2120 metriä, enintään 7500 euroa tienanneita. Jälleen todella hyviä nousukkaita, joista ehdottomasti maininnan ansaitsee kutonen Black Crystal. Viiden voiton suora allaan tulee tähän kisaan. Miten Riku näkee Black Crystalin riittävyyden Vermon tasolla? Kyllä se riittää. On ollut kyllä jäätävän. En oikein ymmärrä, mitä on tapahtunut, mutta ei ainakaan tuurilla ole tullut nuo voitot. Ja kyllä jotenkin tuntuu, että se jatkuu vielä
tässä ja jonkun aikaa. Ja täällä on täällä Vermossa kyllä tällaisia voittokoneita, että huomaa, että moni todella hyvillä hevosilla on niin jotenkin tähdännytkin tänne viikonlopulle. Kuten kuuluukin. Jere, onko Black Vista lyötävissä? On. Aha, no niin. On lyötävissä, ehdottomasti. Eli rimahan nousee nyt vastuksen puolesta valtavan paljon ja onhan siellä nyt varaa ollut resursseissa vielä parempaankin, mutta kuinka paljon? Ei välttämättä määränsä enempää. Et kyllä niinkö, nyt mitataan Black Crystal. Et tässä on hyviä, monta hyvää. Vitoinen Big Wig Swamp, 7 Carillion Surprise on parantanut kengittä paljon. Sano se. Tässä on yksi Jereen kaikkien aikojen suosikki hevosista, jota hän vihjaa joka raveihin vastuksesta ja lähtöpaikasta riippumatta. Ei. 10 Kens Callahan, 12 Moon Riding High. Mä jätän siihen. Eli sä et saanut sitä sun tilausta. Eli tällä kertaa... Keitti ei toimittanut sulle tätä tilausta. Tällä kertaa, hyvät ystävät, kaikki rahat ja kello GG Boomerangille. Tässä oli maailmanluokan jinksaus. Jere on jokaisiin raveihin. Nyt sä värjäät. Tipsannut tätä hevosta. Se on ollutkin hyvä. Viimeksi Lappeenrannassa näytti suoraan alussa, että voittaa, mutta Hävipuusta ehti sitten kirissä ohitse. Sillä on sijasauma tuosta kaiken onnistuessa. Hyvä herra, siellä pöydän päässä teille ei enää tarjoile. Hän ei tarjoile, minä en tarjoile, kukaan ei tarjoile. Kyllä se jäi siihen kokin tervehdykseen. Sitten kohti 7-5, kun nämä lämpimäislähdöt on saatu käsiteltyä. Viidennestä rivi käyntiin. 5-6-vuotiaat Suomen hevostammat matkaan. Se on siivouskympinne nimikkolähtö, tasoitusajo 2120 metriä. Ja ketä putsaat lapullesi, Jere, tässä? On vaikea lähtö. Tosi vaikea lähtö tähän rivin kärkeen. Tässä on semmoinen puolisekava seurakunta. Että tässä on näitä kyvykkäitä, epävarmoja hevosia. Sitten taas Okkoliinilta pussi startilla aloittanut kokoinen luraus. Näytti hyvältä pussissa. Metsärinteen voima on oppinut yhtäkkiä voittamaan. Ketsupipulla nyt oikein tursuaa joka tuutista. Franselmi palaa tauolta, kykyhevonen. Brenna epävarma, mutta pystyvä. Onnehäivä villimiehen tammakilvan kolmonen. Silläkin taukoa alla. Sarikan kovan tilin teki varsavuosina. Hirveän vaikea lähtö. Miten sun rankki kuuluu? 3 ensimmäistä. Siis herranjestas. Tai edes 3 järjestykselläkään niin väliä. 4-2-7. 4-2-7. Metsärinteen voima, luraus, nyt Brenna. Oikein niin kuin väkisin puristi. Jere, putsas pajat, se on tässä näin, mutta mulla on sama ykköshevoni, mutta mulla on täällä K-kirjaa. Mä nimenomaan ajattelin, että tässä pääsee aika halvalla menemään läpi lyönnin tässä lähdössä, niin tää voisi olla sellainen lähtö. Ja mulla on 4-8-9 rankingin alku, mutta todella kiemurainen lähtö, erittäin vaikea jotenkin. Ja menee arvaamiseen, että miten taukohevoset, miten Sarikan parantaako tosi paljon ja kykyjä on ja niin poispäin, mutta erittäin kiemurainen pelikohde. Joo, Sarikanilla on ilmoitettu tälle kesälle tavoitteeksi Kouvolan kuningatar-kilpailu. Kohta pitää alkaa pyörän pyörimään, jos sitä tavoitetta halutaan saavuttaa. Kertaan muuten ne yhteistyökumppanit näistä avauslähdöistä. Mäntylä E&E-tos lähdössä 1, Ikkunahuolto Oy Karttunen lähdössä 2, 3. lähdössä Wahlstein, 4. lähtö on MT-hevoset lähtö ja kuten todettua, niin siivous 10 meidän sponsorina tässä 7-5 avauksessa. Kiitoksia kaikille yhteistyökumppanille, että olette Vermon Finlandia viikonloppua tukemassa. 6. lähtö, Taksi Helsinki ja kuka hurauttaa Riku voittaja kehään? Taas todella vaikeaa. Tässä nyt tulee sitä haastetta. On täällä näitä semmoisia varma paikkojakin kyllä mun mielestä, mutta näissä Suomen hevos avauskohteissa on kyllä tosi, että 7 Tsingel jotenkin, tässä on aika semmoisia vähän huonoja voittamaan hevosia, niin Tsingel mun mielestä pystyy, vaikka mä en tiedä, onko se ihan parhaimmillaan. Ja 8 Tatuari on tosi hyvä hevonen kanssa ja kykyjä vaikka mihin, mutta tämä on hirveän vaikea lähtö mulle ainakin. Mailin matka, enintään 30 000 euroa tienanneet ja tietysti sitä lähtönopeutta arvostetaan tällaisessa tehtävässä. Jere, keneltä sitä löytyy? No kyllä sitä löytyy ykköseltä, Willi Wilpertti löytyy, Dalsalta Siiri Farsi, Pikku Moskiittokin pääsee asiallisesti matkaan. 6. Hilding, Daniel Grasso, Italian lahja, Suomen raviurheilua saattaa sotkea. Hän ajaa usein aika päättäväisesti. Okkolinkaa ei pakittele, 7 Tsingel. Tässäkin on vaihtoehtoja, että Rikun sanoin mielestäni myös revityslähtö. Eli otetaan 1. Willi Wilpertti lapulla, sitten otetaan 4. Siiri Farsi myös, 7 Tsingel, 8. Tatuari. Tatuari olisi tosi hyvä hevonen, mutta se vähän tahtoo jullittaa välillä. Et se ei ole mikään maailman paras voittaa lähtöjä. Takarivista 11. Posokka, Lappeensa loistokiri, 12. Hipassi. Sehän on niin älyttömän nopea hevonen, että se voi tuoltakin vehtiä yllättävän lähellä. Joo, tässä kun melkein kaikki nyt on mainittu, niin 2. Kamriina, Jokimaa avoimessa tammalähdössä, jäikö jopa pussiin?
maali suoralla sinne. Niin. Tuli kuitenkin ryhmässä hyvin mukana maaliin, mm-hmm. nyt Suven Sametti vastassa ja hyvä paikka. Ja Koivun Tuiskuhan teki elämänsä juoksun viimeksi johtavan rinnalta. Joo, Saarelauhesta nyt. Se on ollut hyvä nyt, kun kenkiä on riisuttu. Joo, Riku K-merkkiä tässä taitaa tarvita lähteä jos toiseenkin. Tämä alkaa kaventaa. Ja nyt tarvitaan kohta varmoja, muuten ei pelikassa kestä. Ehkä niitä löytyy kolmannesta kohteesta, joka on Starkin nousijadivisiona karsintaa. Enintään 15 000 euroa tienanneiden lämminveristen ryhmäajoa. Jos tietäisi, että kutonen Stop the Press käyttäytyy moitteettomasti koko päivän ajan ja itse kilpailussa, niin voisi kuvitella, että se on aika lähellä voittoa, mutta mitä tapahtuu? Milloin se on käyttäytynyt moitteettomasti? Sepä tässä juuri onkin. Mm. Näytä mulle semmoinen Star. Mutta se käyttäytyi paremmin viimeksi kuin aikaisemmin, mutta sitten taas se ei ollut ehkä yhtä lennokas kuin aikaisemmin, että se vähän niin kuin mielenkiintoisia, että sehän oli kuitenkin tavallaan tälle hevoselle hiljaa, mitä se sai vetää, oliko 16 eka tuhannen vai mitä se oli. Tiedätkö Riku, monesti kun on vähän semmoisia ylikuumia hevosia, sitten kun ne rauhoittuu, niin sitten niiltä häviääkin tehoja. Mä olen havainnut tämän hyvin monta kertaa ja se on aika mielenkiintoinen piirre, mutta keskimäärin kuitenkin, jos hevonen rentoutuu, niin se parantaa, mutta välillä käy noin. Kelpaako varmaksi? Ei mulle. Oli toi kolmonen Edward Snipes ihan järjetön niin kuin viime juoksussa ja se palasi tavallaan ja mä ajattelin, että mutta eihän sekään oikein ole varma, kun se on niin epävarmaa työtä, mutta silloin 3-vuotiaana kun se aloitti, niin mä ajattelin, että tuohon menee suoraan kriteeriumia kultaa ja vaikka mihin toi hevonen, aivan jäätävän näköinen hevonen ja sitten se jotenkin katosi, mutta viimeksi se oli löytynyt se jokin. Lähtölaukka kiersi sen jälkeen kaikki ja voitti pystyä, mutta tottahan lähtö oli monta kertaluokkaa kevyempi kuin tämä kertaa. Nyt ei auta laukata. Ei todellakaan, mutta hevosen olemus oli, että se jäi kuitenkin 100 metriä ja se voittaa siis jotain ihan älyttömän paljon. Että se oli, mutta huono laittaa sellaista hevosta varmaksi, joka ei oikein yrittänytkään lähteä ravia viimeksi, niin myönnetään. Mutta ilman muuta siinä on sellainen hevonen, jolla on kapasiteettia pysäyttää lehdistön painokoneet. Joo, ehdottomasti Edward Snipes. Nyt tästä puhuttiin isoilla sanoilla silloin ihan uraa alussa, mutta nyt on tosiaan löytymässä. Kyllä miettii sen kolmantena seiskaa River Mirts. Ari Moilanin kyydissä, hän onnistui Porissa viimeksi kun ajoi tuolla maaliskuussa hevosta, niin tosi hyvin tämän kanssa. Ja tämä on pystyvä hevonen nopea lähtiä. River Mitz voisi olla semmoinen kolmas. Joo, ja Mäntymäki on kova treenari. Todella. Muistatteko hänen menestyshevosensa? Excalibur It. Täällä huudettiin Senelkin Racing ja siitä tehtiin sitten erässä joensuulaisessa omakotitalossa mahtava meemi, joka lähti kiertämään puhelimitse WhatsApp-osoitteeseen jos toiseenkin. Edelleen taitaa. Yksi varoituksen sanoja tähän näin, että tämä nyt on vähän niin kuin Tuomas Korvena ja unohdettu jo ravivalmentajana ja että ajatellaan vain, että se Gozzadoro tulee ja räjäyttää kaikki, mutta Tuomas osaa myös laittaa hevosensa niille päiville kuntoon, kun pitää olla näyttöä, niin mä en unohtaisi ihan 10 Ivory Donuttia tässä. Ne menee hyvin, Tuomas. Joo, menee tällä hetkellä on hyvä stalformi. Joo, tuon Mäntymän River Mitz. Ostan kyllä Jere. Tämän näkemyksen. Neljäs kohdassa 75 on Pilonin lähtö. Mainin ryhmä on jo lämminveriselle tai 1620 metriä, kuten Vermossa pikamatkalla tuo taival on. Ja enintään 24 000 euroa tienanneet asialla. Tasainen. Tosi tasainen nippu taas eikö kerran. Eikö vaikeita lähtöjä heijät? Itse tämä pelaaminen on vaikeaa. Kilpailupäällikkö Ingves, kun on tämän lauantain ravirivin meille ratkottavaksi laittanut ja lähdet järjestykseen, niin kyllä tässä nyt on haastetaso laitettu aika korkealle. Joo, voisiko kutonen Rockwise olla varma? Mulle maistuu tosi paljon ja siinä, jos Tuomas Koronassa voi johonkin luottaa, että hän ajaa eteenpäin esimerkiksi ja tässä on semmoinen hevonen ja niin jotenkin paikka, niin siinä on idea. Me ollaan nyt liian samaa mieltä Jerin kanssa tässä kohtaa. Joo, hyvä esitys Lahden Jokimaalla viimeksi. Suttas 14 suoraan tauolta täyden matka. Joo, ja korvella hevoset muutenkin olleet todella hyvässä iskussa koko kevään ajan. Mutta eihän tämä huono lähtö, että tässä on paljon hyviä hevosia tässäkin. Ja mielenkiintoista, mitä 4-7 Beauty, joka päätti 11 aikaa viime kauden, niin esittää nyt pitkältä tauolta. Kolmannen Kens Carlos on voittanut paljon lähtöjä. 11 Gulagong Zet on mielenkiintoinen ilman etukenkiä nyt tässä lähdössä, vaikka huono paikka, mutta tämä ei ole nololähtö, niin kuin ei mikään lähtö tänä viikonloppuna, mutta ei tämäkään. Joo, Gulagong Zet viimeksi kaustisella jäi pikkusen turhan teräväksi keulapaikalla, mutta nyt pääsee iskeen takaa ja niin kuin Riku sanoi, niin etukengät pois, niin luulenpa, että nähdään ihan erilainen Gulagong. No, siihen voimme luottaa, että Korveojalla on joka tapauksessa omalta osaltaan tallapohjassa ja eteenpäin ajetaan. Joo, totta kai. Mutta tietysti niin kuin mainiryhmä kun on, niin sehän lisää monella kiusausta ajaa suosikkienkin vastaan keulapaikalta. Kyllä. Rytmi voi olla aika reipas alkumatkasta. Niin joo.
mikä sitten Kulagong Jettiä esimerkiksi edes tai Maslashia esimerkiksi. Mutta Rockvicing ja Korvenojan kielessä ovat asiantuntijamme. Etenemme viidenteen lähtöön, joka on Kultajousen lämminveristen tasoitusajo 2120 metriä. No ei se kyllä ihan hirveästi helpota täälläkään. Monta potentiaalista voiton tavoittelijaa. Jos kohta ykkönen Event for Swamp johtopaikan puolustaessa on varmasti vaikeasti ohitettavissa on. Mitä sanoo Riku? No kyllä se mun varma ehdokas nimenomaan on, että se oli niin hyvä kyllä 3 kilometrillä viimeksi, kun on kierros lyhyempi ja se näytti jotenkin siinäkin, että nyt on hyvin askelmerkit kohdallaan. Voltin kakkosradaltakin siinä, niin ykkösradalta voi olla pitäneet olla hyvät mahdollisuudet puolustaa keula, niin kyllä se on se hevonen, joka pitää sitten ohittaa tässä lähdössä ja on niin kuin varma ehdokkaana. Että kyllähän niin kuin tässä on kovia hevosia, 14 Global Winner on esiintynyt Elitloppet viikonlopun finaaleissa ja menestynyt. Ja sulla oli Matias Salolta jotain tietoa. Niin on, totta, jutteli hänen kanssaan, mutta hän nimenomaan sanoi, hän ajoi 17 Jokimaalla viime viikonloppuna läpi ja hevonen meni laiskasti korot pyörien, mutta vaikea veikattava, että miten se ensinnäkin tuo juoksurata, kun tavallaan uusi tuttavuus, ja silloin on odotettu kesäkelejä, että se ei me toiminut hokeilla ollenkaan, niin sitten jäätiin odottamaan kesäkelejä ja nyt se varmasti on hyvä, mutta ja tämä on aika sopiva tehtävä sille hevoselle, se on luokkahevonen, mutta silti vähän kysymysmerkki, että ei ehdottanut siitä varmaa. Okei. Okay. Mitä Jere? Voittaa kaivet vastaan? Kyllä se lähellä on. Ei voisi olla paremmat lähtökohdat. Et on lähellä älyttömän hyvä esitys Forssassa. Pitkään Jussi johtava rinnalla oli toinen maalissa. Ettei sitä puhu Mass Coffista mitään. Jätin sen sulle. Niin. Herkkupalan, ole hyvä, aukase kermakarkin paperit ja nauti. Kova hevonen, todella kova hevonen, ihan Perttusen tallin parhaimmistoa. Surhololassakin oli mukana finaalissa viime vuonna, kiri muuten tosi kovaa silloin. Nyt palailee talvitauolta, vireestä ei tietoa, mutta jos on edes 90%, niin on lähellä. Tykkään tosi paljon Mass Coffista ja sillä voisi tämä voittosumma olla vielä paljon isompikin, mutta sillä oli niin älyttömän huono tuuri varsavuosina näissä isojen kilpailujen karsintojen lähtöradoissa ja näin, niin meni sitten vähän vaikeaksi, mutta varokaa Mass Coffia. Joo, pitkästä aikaa Voltti lähdössä ja joskus Mass Coff on lipsunut laukan puolelle. Kyllä, onneksi Voltin kolmonen on kuitenkin ihan jees nyt kun ollaan Voltti lähdössä. Juuri näin. 10. lähtö lauantaina, 6.75 kohde, K-Supermarket, ylivedon nimikkolähtö. Tässä on ainakin yksi aivan ylivetohevonen, on toki useitakin, mutta kyllähän Suvi on numero 8, sekin Seinäjoellakin mahtavan suorituksen. Huikee. Annamisuotpas tämä porukka meille. Aivan. 1100 metriä matka. Joo, aivan loistava esitys Seinäjoellakin Suvi Onnilta. 3100 metriä, iso plussa, mutta Voltin kakkonen aiheuttaa ison laukkariski. Nyt se on yllättävänkin ravivarmasti käyttäytynyt tässä jo pidemmän aikaa. Yllättävän, mutta siihen ei saa silti tuudittautua siihen. Se osaa edelleenkin olla aika härkä siinä lähtötouhussa. Niin. Mutta lähtölaukkakaan ei sitten välttämättä sitä voittoa vie siltä, ei, vaikka porukka on. No tavallaan. Ei se välttämättä vie, mutta kun se äkkiä livahtaa tuosta jopa pitkäksi. Sanotaanko, että A-hevonen, mutta ei välttämättä kuitenkaan varma tämän lähtöpaikan takia. 9 Issakan valokuorma, jos lumettaja on mun varmistukset. Riku. No sanotaan, että tämä on niin haastava lähtö, että tässä on jotenkin vaihtoehtoinen, että joko Suvi on niin varmaksi tai sitten tosi monta, niin mä taidan kallistua vähän siihen, että mä otan sen riskin ja meen Suvionnalla eteenpäin. Mutta sanotaan, että siinä on niitä kysymysmerkkejä, että onhan se kaamea hevonen ja loistavassa vireessä. Se justiinsa, että kun esimerkiksi tietäisi, missä Villi elää, joka taisteli monta kertaa ja voittikin joskus Rannan pomu, niin upeita matseja monta kertaa, niin ykköseltä, niin että missä sen kanssa nyt oikein mennään, kun viimeksi tuli laukka yllättäen, niin hirmu ravivarma hevonen ja sitten pientä taukoa ja niin poispäin. Ja Issakan valossakin on paljon kysymysmerkkejä ja vähän vastauksia jotenkin ja niin poispäin. Niin mä otan sen Suvionne, mutta tämä on kyllä sitten tässä vaihtoehtona, että jos tekee jotain hajoituksia tai jotain, niin aika monta. Ja Kepe Pointtikin. Sitä odotan, mä jotenkin odotan, että jonain päivänä tämmöisellä pitkällä matkalla se rysäyttää potin, niin se, olisiko se tässä sitten, mutta vaikea lähtö tai sitten Suvi Onni vaan kylmästi varmaksi. Joo, Villi Eläinhän kiri hurjasti siinä Turun lähdössä, kunnes tuli se valitettava laukka ja olisi Viesmannin laittanut varmasti ahtaalle. Ravatessa. Yksi kohde käsittelemättä lauantaan osalta ja lauantaan ravit päättyvätkin hienoon Arvid Ovalin Tamma Derbyyn, jossa 5-vuotiaat Suomessa syntyneet lämminveri Tammat ovat karsineet tähän finaaliin. Ja kakkonen Green Candy, 1 Speedy Norwegian, upeat karsintavoittajat ovat tietenkin ne ennakkosuosikit. Kelpaako toinen näistä varmaksi vai pannaanko safetystin molemmat mukaan?
Mulla on tää sokerina pohjalla sellainen jytky tähän viimeiseen, että mä laitan vielä muutakin, mutta niin, kiihdytys ratkaisee älyttömän paljon. Et jos Speedy Norwich niin tietää, että se pystyy pitämään keulaa ja samanlainen kuin mitä se oli karsinoissa, niin se, sitähän ei ohitettaisi. Mutta tässä on kovat avaajat ulkopuolella, niin pystyykö se pitämään keulaa? Pystyykö? Ei. Niin. Ei pysty. No sitten ollaan vaikeuksissa tämän analyysin kanssa. Mutta mulla on, niin kuin mä sanoin, mulla on täällä ihan jäätävä jytky tähän lähtöön. Kukaan ei edes osaa ajatellakaan. Eli 12 Saraa Avenger lähdö, onko vähiten tienannut hevonen, niin Juha Utalahan on siis Mr. Derby. Hänhän on siis, ja varsinkin Mr. Tamma Derby, hän on voittanut tällähän 3 kertaa. Ja hän ajoi sitä karsintaa niin kuin hiittiä. Hän tiesi, että hän tulee pääsemään finaaliin ja ei osallistunut ollenkaan koko lähtöön. Hän vaan lallatteli siellä niin jossain. Koska tällä hevosella lähtöpaikalla ei ole mitään merkitystä, on niin todella epävarma hevonen. En mä osaa sanoa, että kiertääkö se näitä kaikkia, mutta se tulee olemaan todella hyvä tässä lähdössä, että saadaan Avengeria aika vähän pelattu, niin mulla on tähän tärppi. Kuka Rikku sun mielestä juoksee keulassa tässä? Kuka on suosikki juoksema keulassa? No ehkä Magic Madonna Pekka Korpi päättäväisyydellään, että hän jotenkin on niin vastaansanomaton, mutta eihän se hevonen ole ollut ollenkaan. Oli se sitten kerran pussissa, mutta jotenkin tämä kausi on alkanut vähän nihkeästi. Cream Candyhän lähtee tosi lujaa, mutta luulen, että Magic Madonna sitten sen hakee se keula kuitenkin. Mm. Toisaalta Danielsen jyräsi voitto. Viimeksi Speedy Norwegianilla johtava rinnalta oli aivan omaa luokkaansa siinä. Ykköspalkinto. 24 000. Pekka Korpi. Kyllä, niin se on. Niin se muistakaa, on. Muistakaa tämä. Kirjoitan sen ylös. Joo. P. Korpi plus iso palkinto. Tiedättekö te, miten niissä lähdössä usein käy? Miten tämä vastaus? Jere, kuule, mä oon ollut täällä vuodesta 81 niin, täällä Vermossa. Sä näin niitä aika tiedän. Monta. Kyllä mä tiedän. Onhan tällainen yhtälö täällä. P. Korpi plus iso palkinto, vastaus, voitto. Magic Madonna, eihän se nyt vielä ole ollut semmoinen kuin se voisi olla. Mutta nyt on se 24 000 euroa tikulla 5-vuotiaille Tammalle. Tämä on varmaan kauden tärkein lähtö. Mm. Keskellä siipeä lähtöpaikka. Tai järkyttävän nopea lähtiä. Kyllä. Mä sanon sen, että kuuluu semmoinen suhahdus. Ei edes semmoinen pieni ujellus, vaan kun alkaa Magic Madonna sutimaan siinä lähtösuoralla ja paiskaa keulaan. Ja voi olla, että sen jälkeen muuttuu vaikeuksissa. Sanon sen vaan. Mutta totta kai Cream Candyä kunnioitan tosi paljon. Loistavaa. Speedy Norwegian mahtava esitys karsinnassa. Ja sitten kun tässä suosikin sopivasti kinastelee, ei tulekaan Zara Avenger vaan Over My Shoulder. Kyllä. Santtu Raita. Mä halusin päästä sanomaan sen, niin kuin huomasta, että siinä Santtu voi kuvitella, kun hän oikein herkuttelee siinä parionossa, kun on vedetty ehkä vähän liian kovaa. Ja sitten kuinka hyvä Over My Shoulder oli karsinnoissa ilman kenkiä. Oikeastaan aika lähellä tulla ohi Cream Candystä, se ehkä vielä parantaa tähänkin. Tämä on mielenkiintoinen lähtö ja myös pelillisesti. Tämä on erittäin mielenkiintoinen lähtö. Tiedättekö, kuka sen voittaa? No. Speedy Norwegian, Kenneth Daniels. Olihan se kova. Siis jos ei se jää pussiin, niin se oli niin järkyttävä se karsintavoitto. Kuitenkin johtavan rinnalta se jätti tätä mainostamaasi Madonnaa sen 20 metriä siihen tyyliin, että olisi karannut maailmasta läpi, jos Kenneth olisi halunnut. Mutta pussitusriski on tietysti ykköseltä olemassa. Siinähän on se hauska, sori Jere, että kun... Ei mitään. Jos sitä Dusk to Dawn Boogieta ei olisi olemassa, niin kuinka paljon enemmän olisi kirjoitettu tästä hevosesta, tästä Speedy Norwegianista. Tämähän on todella hyvä hevonen, mutta se on jäänyt jotenkin ikävästi tallikaverin varjoon, mutta nyt se ehkä kääntää tilanteen. Nyt on sen paikka päästä otsikoihin, mutta... Te olette ne asiantuntijat. Mikä on kierroksen paras varma? Varma ehdokkaat on kortilla, mutta hypätään Tuomaksen kyytiin 4. kohteessa 6. Rockwise. Jep. Eventful Swamp 1 kuitenkin. Ja sitten jos sellaista oikein jytkyä multi mega mörköä sinne lapulleen etsii, niin onko Rikulas et Sara Avenger vai löydätkö jonkun vielä ei, paremman, herkullisemman? Siitä tykkäsin kaikkein eniten. Ihmiset ei osaa edes oikein kuvitellakaan, että miten se voisi voittaa tämän lähdön, mutta te näette. Tässä vaiheessa, kun vaihto joo, emme ei pysty ole yhtään tietämään, minkälaisiin kannatuslukemiin peliprosentit asettuvat, mutta Stetsonista. Stetsonista heitetään 2. kohteen 1 Villi Vilbertti, Juha Jalonen, loistava lähtöpaikka. Matka passaa ja hevonen on kunnossa, niin uskon, että se ei
mitenkään hirveän kuumaksi. Kyllä. Kihisemäksi ideaksi. Tässä tapauksessa kansa saattaa aliarvostaa Villi Vilbertin lähtönopeutta, joka on kuitenkin aivan riittävä tähän lähtöön. Kuten viimeksikin nähtiin vastaavalta lähtöpaikalta. Teen juonipaljastuksen seuraavan kerran, kun olemme tällä tiimillä tekemässä analyysiä, niin kaivan sen Stetsonin jostain päähän. Itse asiassa siihen on noin 2 minuuttia, koska seuraavaksi ryhdymme tekemään sunnuntain pakettia. Riku lähtee Stetsonin kaupoille tuonne selloon ennen sitä, mutta kiitoksia tässä vaiheessa ja muistakaa katsoa myöskin sunnuntain jaksoja. Sitten jos ruotsin kieli taittuu, niin Rikun ja Veijo Heiskasen kanssa teemme sunnuntaille vihjeet myöskin po svenska. Kiitos.